nang irokkero pistoalta. Atatanga. Naapingiarnia. Selfie stickilerle misilikki. Aratsoyo. Aina tässä vakentsarrut. Aina irinniarrut. Ikkustimi tamana on Eurooppu. Ini taannak ei rakkaojo. Ammerani narsingam ini taannak. Kiisamun komittaa tapatson aina. Ikäkä. Poissa kun on tuo. Tämän retsin apenia piloppu kammen. Nuon pamppu katsi. Tuo chivi. Inna chivi. Tuo chivi. Hello. Kangami? Kiisan selfie stickilos. Kiisan sisimi nuna kanassimo. Aku aja. Wah, Tuo tain. Irokkeakki. Isis mengi Anamam idivi. Adikkaron. Atatain naapingiata. Amiavat. Kiisan selfie stickikaan tamet tossaan. Isok. Apinikin on loppunut ja ännikin. Tämä Kassi. apu tappinikin. Oi! Kannassimo. Kannat? Kanak. Seminggu dia nak. Sudah nak. Kakekkan niitä pasikkeroon. Kiimat ossikkan maadisimme. Ei. Maadisimme niaran. Piiri apo. Sudah nak. Hei. Sudah nak. Tässä messekut. Sivitsot. YouTube-piraattel sivitsot. Kiiseli puoppu. Itseästä kannaa, jos kiinsi inti mikään on, mut... Sama niinnikin. Sama... Tää on... Tämä nikkään iheen nälähkinä. Ullumikit. Nuan parat. Tuotio. Nuan parat. Nuan parat etniäni. Karmatit. Kas ngapa? Sisään. Sisään ja kenttä. Into. Ada. Kammat pingas. Pingas. Ja. Soppit. Ja soppet. No mangit käten lassi ottaa siistingisen. En ole juustoajatti tommen. Tää var ullongissit. Ullongiarappi. Isin saaraassin kiseni uepini ulikkaangatta. Pissaqattaa mira ukia oota. Nyt tammikin et paketin kemangas. Tää ulikkaan. Naiset aan oppittaa kannus. Oppi päivässä. Kisiä äimillä. Uslongasta. Aina oma papput. Atataan juuri siellä ja tauma.
Rikakippen rikkauttunut sama. Näiden isän. Sen nimi on Anime Tatto. Se noippon imitättöstä. Jussin. Sumimita. Pittäjä. Siksi on mga niyan imitättöstä. Tsakana. Jussin akangongit initaamatta. Januaman mein Jussi. Minkä tiedä, se on on se nyt kun hakkana. On se nyt ja itse on se nyt ei. Kaya pisidään tekisin. Mitä vettä? Tiedä kaffen mitä on. Mitä on oikeastaan mahtaa? Svitseraan. Mitä pean? Mitä mahtaa? Tuu paani yhdessä. Isottaa ottamaan. Siitä stälin. Teksää stälin. Taikko. Putti täällä no silän aada saan. Tää on siitä sitten. Mitä jää nipidot tossa. Unnua kakkaros aningetta. Sparan makas. Yhdessä mä tappusia. Yhdessä möitä. Katsotte, on happuna. Se on meistä unnua kakkaroaina näitä. Sparan viakkinä edelleen. No mikä minä? Kävin. Mokka mitä on saatu. Tekus. Itse saisi kohta sanoa. Taas. Se on niin. Mikä on nyt? Hello. Ippeitä mikä on nekki, kun se on nekin, että ei tokkea ketsäs. Niin massivan ei taan ketsen ngännossa. Ikä akkattas. Ei mut ingässä on tossa. No. Kun en okin main engin noin. Siis sitä ääretään odottia engin noittu. Mä näin pistoo joutuu pingesistä. Nää pingeuttu. No on sitten engin. Näin ngoffe. Ostaa ja ikäras. Tämä on siivaksimaisin. Ne. Juustoparit toittuu. Akko se on juustoparitkin näitä aika. Se on nyt. No. Äliä näin. Äliä näin suokka. Kinä mitä puu passimassa. Älyjä näikki. Sokkit pitää äliä näyttää tongossima ja mikä. On näin ossi pingin. Saa isä. Kusana? Saat toi. Psst. Gel. Aksannoit. Aksannoit. Kitaasa. Kusana? Kusana aksanna katto. Kusana jäi.
Glenita. Ai te kakkei. Kusanaka. Ai ja. Isingin vissiin. Kusanam noja. Mannas aina santuk. Kaman kappisara isin notto. Asan casa. Kusana. Kusana. Ai ingat fresh. Kusana 없는. Hei. Sinä tamam asanna. Semua pun? Asanut, dia apa kan? Semua? Ja. Kan starten någonting att säga inte. Aina suri finguara. Knoi ais moisin ni pois kudia. Hei. Hei. Tunut sangat ya. Ya. Sana. Hei. Ussut ikettit videoida noin ikkitsingit saat imma ussut pingas. Taikko atatti motsi ikkikkumappikka. Ussun kasvaput. Takkustuusita. Ini tangisit. Abangan na lang ako kung kausin yung kisnya yung doctor ng nonto. Tangisit. Ja. 있잖아. Kung sin noswit initan nito. 너무 좋아. Namo to. Awan na tak kanisus ak. Kanong ka. Ay. Kantasak. Kommunikasjon til sosial nærmere tror jeg. Asan Asan piano. Kamtön roppa. Isilaita. Ang dato siyang tagos. Takus.